Jaaha ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän äänestämän aiheen ja tällä viikolla äänestitte Ervin Aavikkokettu Rommelin. Jäpä syntyi Saksan Heidenheimiin toissa vuosisadalla lokakuussa 1891. Opettajan lapsi kiinnostui varhaisessa vaiheessa mähinöinnistä ja niin ollen vuonna 1910 hän aloitti upseerikoulutuksen isänsä kannustuksella. Siinä ei kauan nokka tuhissut ennen kuin ensimmäinen maailmansota pärähti tulille. Ensimmäinen taistelu, johon Rommel osallistui, otti paikkaansa ranskalaisessa Blade-nimisessä maalaiskylässä. Tuolloin mies oli saavuttanut jo luutnantin arvon. Hänellä oli siis kasa alaisia mukanaan, kun he etenivät sumuisessa säässä. Pian vastaan tuli näky. 15 ranskalaista syömässä aamiaista. Ei muuta kuin kivääri laulamaan ja muutama ranskalainen kaatui muiden paitessa suojaan. Eteneminen jatkui. Ei kuitenkaan aikaakaan, kun saksalaisten oli peräännyttävä. Heitä nimittäin tulitettiin useista kylän taloista. Jengiä olikin siis ollut huomattavasti enemmän, mitä Rommel joukkoinen oli luullut. Perääntyminen siis oli ainoa vaihtoehto. Vai oliko? Tämä absoluuttinen hullumies pohti päänsä puhki, odottaisiko lisää joukkoja vai menisiko aseet laulaen painimaan. No kyllähän te arvasitte. Rommel palasi joukkoineen kylään yllätysmomentin turvin ja ajoi kuin ajoikin ranskalaiset Käpälämäkeen. Siitä taistelusta siis napattiin voitto kotiin. Seuraava mainittava mäiske oli Pohjois-Italiassa vuonna 1917. Siellä kävikin sitten aika mieltä vääntävä tapaus. Rommelilla oli 500 miestä ja vastassa oli 10 000 miehen divisioona, joka oli perääntymässä. Rommel mieheneen lähti niin sanotusti miekattanassa kohti ylivoimaista vihollista. Tällainen tempaus sai vihollisen uskomaan, että heidät on piiritetty ja koko 10 kilon poppo antautui. Siis kelatkaa. 500 miestä vastaan. Koko sopassa Rommel menetti vain 6 miestä. Siis 6 menetetyllä miehellä saatiin 10 000 antautumaan. Onko tollas tehty koskaan ennen? Okay. Sen verran pitää huomioida, että nämä kyseiset 500 olivat erikoiskoulutettuja vuoristojääkäreitä, eikä mitään pellehermanneja. Siinä oli sitten vuosia ties mitä. Esimerkiksi 1940 Rommel johti panssaridivisioonaa Ranskassa hyvällä menestyksellä. Jäpällä oli siis homma selkeästi hanskassa. Ja siitä syystä Hitler päättikin lähettää hänet Pohjois-Afrikkaan vuonna 1941 tällä kertaa auttamaan italialaisia. Siellä meininki oli se, että veijari Hitlerin liittolaiset olivat yrittäneet ottaa Egyptin Briteiltä, mutta olivat kuitenkin saaneet tukkaansa. Rommelille lyötiin käskytettäväksi kevyt divisioona, johon kuului 150 taisteluvaunua. Sellainenhan ei riitä sitten mihinkään. Rommel päätti tehdä suunnitelman, viekas kettu kun oli. Mies tiesi, että Libyan pääkaupunki Tripoli oli täynnä brittein kätyreitä, jotka olivat hankkimassa tietoa. Tästä syystä hän pistikin pystyyn oikein kunnon paraatin. Kaikki tankit pistettiin kulkemaan kaupungin läpi, ja kun ne pääsivät laitamille, ne kääntyivätkin takaisin eri reittiä. Ihan siis vain mennäkseen uuden kierroksen. Näin Rommel sai joukkonsa näyttämään hemmetisti isommilta kuin ne todellisuudessa olivat. Siinäpä kävi sitten, kuten Rommel oli suunnitellutkin. Brittien kätyrit raportoivat, että ei saakeli. Niillä on tankkeja vaikka muille jakaa. Ei siinä sitten muuta kuin britit jättivät asemansa ja lähtivät Käpälämäkeen käytännössä ilman vastarintaa. Siis miettikää nyt, äijä sai koko poppoon pakenemaan vain järjestämällä feikin paraatin. Jumalauta mikä jätkä. No, sittenpä Rommel sai käskyensä alle myös italialaisia joukkoja. Hän ryhtyi hyökkäykseen, vaikka se oli juuri nimenomaan kielletty. Hänen mottonaan toimi hyökkäys, vauhti, voima. Rommelin taktiikkana oli kiertää brittien sivustaan rintamahyökkäyksen sijaan. Uudestaan ja uudestaan Rommel porukoineen pisti brittejä hampaisiin. Siinä samalla tuli valloitettua Tobrukin kaupunki oikein kunnon hyvissä mähinöissä. Näihin aikoihin syntyi milteipä myytti ja lisänimi erämaakettu Desert Fox. Miehestä oli tullut elävä legenda. Huomioitavaa kenraali Ervinin johtamisessa oli se, että hän oli aina mukana taistelun kärjessä. Hän siis eli kuten muutkin sotilaat ilman mitään upseeritason helpotuksia. Tämä varmasti luitti sotilaiden luottoa johtajaansa. Itse asiassa saksalaisjoukot eivät olleet ainoita, jotka katsoivat Rommelia ylöspäin. Hänen maineensa oli nimittäin kiirinyt pitkälle. Jopa itse Yhdysvaltain 34. presidentti Dwight Eisenhower kommentoi sottasankaria. Rommel on merkittävä kenraali, mutta ei mikään teräsmies. Vuosi oli 42, kun Rommel oli tullut siihen lopputulemaan, että eihän tästä sodasta tule enää yhtään mitään. Se on muuten sillä lailla, että toi on oikein valmentaja on ihan mieletön taktikko. Me on hävitty tää peli.
Hän oli myös fyysisesti heikossa kunnossa. Miestä vaivasi matala verenpaine, verenkiertohäiriö ja mahakatarri, joka on mahalaukun limakalvon tulehdus. Eipä siinä ollut vaihtoehtoa kuin lähteä takaisin Saksaan hoitoon, mutta siinä samalla tarjoutui tilaisuus tavata itse Hitler. Tavattuaan itse pääpahiksen, Rommelille selvisi, että Hitlerin kuva etulinjan tilanteesta oli epärealistinen. Ei kai siinä muuta kuin takaisin Afrikkaan, jossa tilanne näytti Saksan osalta erittäin pahalta. Vastassa oli brittiläisen Bernard Montgomeryn johtamat joukot, jotka olivat miltei tuplasti isommat kuin Rommelin joukot. Taistelu päättyi saksalaisten tappioon ja sitten vuonna 1943 se, mitä armeijasta oli jäljellä, antautui briteille. Rommel kuitenkin pääsi kuin koira veräjästä, koska hänet oltiin käsketty takaisin Saksaan. Vettä meni sillan alla ja vuoden 1944 kesäkuu pamahti. Silloin tapahtui aikas kuuluisa Normandian maihin nousu ja saksalaisille tuli tukkaan ihan huolella. Harvalla oli pokkaa mennä poikkiteloin Hitlerin kanssa, mutta Rommel oli eri maata. Hän tiedusteli, uskoko Hitler yhä todellakin voittoon. Tästähän Adolf heitti kuppia nurin, siis tulistui ja heitti Rommelin pihalle. Heinäkuussa 1944 Rommelin autoa tulitettiin vakavasti. Auto pärähti puuhun ja Rommel lensi tuulilasista läpi. Ei siinä sen kummempaa kuin kallon murtuma ja muuta mukavaa. Sillä välin kun Rommel makasi sairaalassa, salaliittolaiset yrittävät tappaa Hitlerin pommilla. Homma kuitenkin epäonnistui ja sen seurauksena miltei 5000 upseeria ja muita arvovaltaisia tapettiin kostotoimenpiteenä. Suurimmalla osallahan ei ollut mitään tekemistä salamurhayrityksen kanssa, mutta hei, ne tapettiin silti ja mitäs oli mennyt arvostelemaan. Yksi arvostelijoista oli Rommel ja Hitler halusi hänestä eroon. 14. lokakuuta 1944 kaksi upseeria pamahti Rommelin kynnykselle. Heillä oli huonoja uutisia. Rommelia epäiltiin avunannosta salamurhayritykseen. Vaihtoehtoja oli tasan kaksi. Joko lähdet Berliiniin selittämään itse Hitlerille kantasi, tai sitten teet itsemurhan ja me jätetään sun perheesi rauhaan. Ervin valitsi jälkimmäisen ja lähti upseerien matkaan hyvästeltyään perheensä. Vain 5 minuutin ajelun kuluttua hänelle annettiin myrkkyä ja näin sotalegenda oli siirtynyt ajasta ikuisuuteen. Jes, siinä oli teille, kuulkaas jälleen kerran Deepin basson bassia ja aika kiva, kun näitä videoita vielä katselette. Ei mitään, me nähdään varmasti ensi viikolla kontentin parissa ja otetaan vielä KSP 1, 2 ja 3. Alright, ei mitään, palataan asiaan. Pus pus pupuset. Sillä välin kun Rommel makasi sairaalassa, salaliittolaiset yrittävät tappaa Hitlerin pommilla. Homma kuitenkin epäonnistui ja sen seurauksena miltei 5... Onks toi oikeesti 5000? Voiko olla niin p***usti? Oliks se sitä luetuslähteestä? Oli. 4980 upseeria ja muuta vaikutusvaltaista ihmistä surmattiin. Homma kuitenkin epäonnistui ja sen seurauksena miltei 500... Etpä ehkä tiennyt, että Lonsdaleitti on maailman kovin mineraali, mutta eipä vedä vertoja tämän kanavan kontentille. Paina sitä tilaa tai häpeä varjoos. Nähdään ensi viikolla.